sinne kohti jokin helikopteri. Jali. Kohti, joka tasainen kiihdytys sisällyttää hyvin. Jeni ulkopuolella jali, eli siellä rintarinnan välissä taitaa nyt siirtyä. Jali pitää johtopaikka ulkopuolellaan. Friendly Face, jali toisena sitten Jedi, sitten Team Shady, Kikkaan Fire. Friendly Face johtaa loppukoreskoutaista. Ensimmäisenä Friendly Face, toisena jali, kolmantena Jedi, sitten Kikkaan Fire, Team Shady, aivan rintarinnan. Se pitää Friendly Face. Kyllä. Kato, kun ihmiset tuollakin vielä.